Joo, silloin hetkeksi puhutaan. Tänään pelataan tämmöstä escape room-peliä. Eli seuraava pakopeli. Ja löytä uusi. Oli vaikea päivä, joten menin paikalle töiden jälkeen. Valhidikko sanoi, että saan ilmaisia juomia tänään iltana. Parin lasillisen jälkeen tuli paha mieli. Hyvin sairas. Jumalauta, missä minä olin? Kun avatiin vielä ääreen. Se oli vain hylätty saira. Ei. Hetki, mä en kusen pienemmältä Kuuluuks mä ääni nyt paremmin? Toivottavasti. Jokas täältä nää ja... Mä pelasin tää muutama kerran jo läpi jotakin, mä tiedän mitä tässä pitää tehdä. Tää? Noin. Onko sitten tämmöstä... Tää on niinku tavassa kaupeli, mutta tavallaan ei. Tässä on pelottavia ääniä plus saattaa olla joillekin joku pelottaa tavallaan. Tiedän koodin saman tein. Tuo. Sitten nää. Mennään tänne. Tästä otetaan tää. Tähän tämmöisiä. Näin. Mennään tänne. Mä en olisi vaikuttanut tätä. Siinä on ekat semmos kyllä. Joo, mä toin yhdessä vaiheessa joutua käyttää yhteen kohtaan niin nuo hinttejä. Ehkä en tiedä. Tosta tuli jotain huutoa ainakin. Ja siellä käymään. Olen kuolemassa, mutta voin auttaa sinua, jos annat minulle morfiinia. Etsissä ei minulle ole kiltti, minulla on niin kipeä olo. Tai niin kipeä sinun mielestä. Mennään takaisin yläkertaan. Let's go. Liivustään nyt. Tässä on koodi oikein. Sitten.
pitäisi tuo 3 jaksoa niitä. Katsotaan jossain vaiheessa. Ei kukaan nää koko jakson tykkää. Joten tuli. Sitten katson tuon. Mitenköhän mä teen. Nyt tulee yksi jumpscare. Mä jaksin noita. Ja. Sori. Vittu. Oho, vitsi. Ei tässä joku jotain kohtaa nyt 5 minuuttia mennyt tän pelaamissa. Ai saatiin vähän aikaa. Ei eikä tässä mitään tappajia tai tämmösiä oo, mutta siksi tää on niin helppo peli. Siksi tää on niin pitästä läpi. Mennään tänne. Täällä on avain. Näin. Otetaan tästä pelkästään. Pitää yhtään oikeesti tätä enää. Tätä lähtee siihen toiseen oven avaamiseen, mikä se koodi, se kirjan koodi tai se niin. Joku. Niin sen, siis tää noita aivoja tuo. Se lähtee siihen, että saa sen kirjain järjestelmää selvitettyä. Sen lapun avulla katsotaan ne, siellä on numerot ja tälleen. Ja siinä on kirja, mikä on numero. Numeron alla on kirjain. Ja siitä tulee se sana tai se salasana tai se. Joo. Vähän vaikea selitetty, mutta toivottavasti ymmärrätte. Okei, mä vedän tää yhteen jakson putkeen. Mä vedän tän teille 3 kertaa läpi yhteen jakson. Mennään tänne huoneeseen. Täällä on tää ja tää ja tää on tää morfiini tälle. Tässä joutuu kanssa heiluttaa tää puhelin. Tai nyt mä saan hiteen kohdalle. Let's go. Otetaan. Joo, otetaan jo. Okei, mä menen tänne. Kiitos kun pääsit ulos. Kiitos. Kun pääsit ulos, kerää kaikki asiakirjat ja kuvaa tätä helvettiä. Muuten kukaan ei usko sinua. Siis tässä on tosi ruma kieli, mutta... Ui saarita. Oiks mä säkään tätä? Nyt mä en valehdellut. Nyt mä en valehdellut ihan. Ehdottakaa seuraavaa puhelin kauhupeliä, mitä mä pelaan. Niin pelataan sitä, niin mä teen sitä videon. Ehkä videosarjaa. Joo. Tässä on tämmöinen. Minun on vaikea ajatella.
Mä tuun ehkä edittaa nuo mainokset hemmettiin tosta, tai siis pois nuo mainokset. Koska ne häiritsee. Ei mä meettä siihen muutaman siitä alkaa. Mä editan. Eiköhän nyt virtaan. Eiku jes, nyt mä saan tän läpi. Noin. Noin. Noin, noin. Noin ja noin. Nää lukko pois. Noin. Nyt se on. Joo. Loput 12 minuuttia vähän alle mennä. Lähetän tää läpi. Katsotaan sitten lopullinen aika, kun mä editoin tän, niin miten tähän mennyt. Ei niin. On. Vähän. Tää on eka video moneen vuoteen kanavalla. Eka, jos te tykkäätte, että mä teen videoita taas, pistäkää oikeesti ja tykkästä. Please. Se ottaa mä tosi paljon. Mikä nyt on? Joo, mun pitää mennä tänne. Vielä yksi kello. Missä kumma? Missä kumma? Missä? Ei täällä, eikä täällä. Täällä mä kävin jo. Tuolla mä oon käynyt. Täällä mä oon käynyt. Täällä mä oon käynyt. Missäkö mä yksi kello? Nyt ei sano mitään taas yhtään kelloa. Eli jos puolet ihon pois, minä en itke, mutta sinä kyllä itket. Mikä minä olen? Tähän vastaus on sipuli. Jos mä saan koodissa. Mennään tänne. Mä täytän tämän. Mä luokuvaa tästä. Sitten meidän pitää mennä tänne huoneeseen. Tästäkin valokuvaa. Mennään tänne tässä kaapille. 745. Ottaa tietosta. Mennään tänne viimeisen huoneeseen. Tähän mä tätä ehkä hinta. Ehkä. Ja mä ajattelin, no niin. Mä näkee vähän tyhjä. Ja me tehdään 3 eri videoa. Niin me tehdään. Onko siinä järkeä? Tietenkin siinä on järkeä. Kusta tuli itse.
Noin. Come on. Let's go. Mä pääsen tän pelin läpi. Otetaan lukea. Joo. Niin kuva. Nyt mä pääsen varsinaisesti tänne. Ja tehdään tää vielä. Siis, jos et tee tätä koodia, niin tälleen. Voi laittaa vaikka kuvaukseen tai johonkin juttuun, niin tänne Hospital Escapein tai tän peli. Tossa se olisi. Let's go. Tänne ja tänne. Mulla kuvaamiseen meni jotain kohtaa minuuttia vähän alle. Katsotaan mikä peli aika. Mä pääsin tästä vainetta. No. No nyt päästään pois täältä. Ja boom. Auto käynnistyi. Todistajat olivat mukana. Pakenin tästä sairaalasta. Ja peli läpi. Kyllä. Ja tässä oli eka versio. Tai siis eka jakso tästä. Tai siis kokonainen yksi jakso. Siis pelille. Läpi pelusta. Vielä 2 tulee lisää. Se on jo 2. Täällä on jo 2.